Hei, minun nimi on Nana Niskala ja olen koulunkäynnin ohjaaja ja me ollaan nyt täällä ammatillisessa oppilaitoksessa tämän kestävyyskasvatusteeman äärellä. Ja meidän taustajoukoissa on ollut paljon opiskelijoita tekemässä tätä yhdessä, mutta tässä videolla te näette nyt vain meidät. Ja mä oon Ikäheimosen Tuija, erityisopettaja. Tää on mun luokka. Ja me ollaan tähän projektin aikana niin hankittu tänne meidän luokkaan niin kierrätysastiat ja että päästään yhdessä tekemään. Kyllä. Ja me ollaan valittu teemaksi tuo vastuullinen kuluttaminen, koska se on semmoinen, mihin me kaikki voidaan vaikuttaa. Ja se taas, jos ihmiset ei kuluta vastuullisesti, vaikuttaa niin moneen muuhun asiaan, maapalliseen elämään, vedenalaiseen elämään ja puhtaaseen veteen. Elikkä se, että jokainen tekee oman osansa, edes pienen asian, niin on tosi tärkeää. Ja tässä julisteessa, tässä meidän työssämme näkyy tämmöinen juliste, jota on viety tuonne muillekin kierrätyspisteille tänne kouluun. Ja täällä opiskelija on miettinyt, että mieti hetki, miksi et kierrättäisi, koska se on tosi hyväkin tapa ja hieno tapa nykyään. Eli voi vaatteita kierrättää, niitä voi myydä, niitä voi ostaa vanhana ja esimerkiksi ruokaa ostetaan sen verran kun syödään. Ja käytetään biojätettä sitten hävittämiseen, jos ei muu auta. Ja sitten samalla kun mietitään sitä, että miksei kierrättäisi, niin mietitään sitä, että mitä todella tarvitsee. Eli opiskelijatkin on pohtinut sitä, että ei aina tarvitse sitä uutta vaatetta. Voi käydä kirpparilla, voi olla persoonallinen, ajella polkupyörällä, sähköpyörä on tosi kiva. Että niitä vaihtoehtoja on. Ja me voidaan kaikki, kun jokainen tekee niitä pieniä tekoja, niin siitä kasvaa semmoinen iso, hyvä vaikutus. Eli summa summarum, yhdessä me voimme vaikuttaa asioihin tekemällä pieniä asioita. Kyllä. Kiitos.